Ivi, mun ammale Johan Daniel Hetta, mun barkan Samuel Skoles Aken Joachim. Och bulle hir med tärfälles, johki taas i servolagas. Ja tälle hui suhtes ulla, ko min kandidaatelle kärgen, älkiparkas Skoles, ja skole muihtele, ahte tälle eeruhus min kandidaatin ja ääräin, min kandidaatit. Ja hui tehty mielestä saami arvo ja saami servoakapita ja tämän muistelijakaskustin ääräitä.